Ja oikein hyvää lauantai-ilta, hyvät katselijat. Tervetuloa mukaan suoraan lähetykseen. Täällä on aikataulu vähän venynyt ja paukkunut palohälytyksen takia, mutta nyt siis pääsemme suorassa lähetyksessä seuraamaan vielä muodostelmaluistelun lyhyt ohjelma kilpailua tässä Finlandia Trofissa. Aleksandra Kralczynski on tässä asiantuntijana. Tässä lähetyksessä Team Unique HSK on joukkue on nyt esittämässä omaa lyhyt ohjelmaansa. Ja tämän muodostelmaluisteluhan on siis taitoluistelun joukkue muoto, jossa 16 luistelijaa suorittaa ohjelmaa mahdollisimman yhtenäisesti pyrkien yhtenäiseen lopputulokseen. Aivan kuten pariluistelussa jäätanssissa kaksi henkilöä, niin tässä sitten koko joukkue pyrkii yhtenäiseen teknisesti laadukkaaseen taideteokseen. Tässä lyhytohjelmassa on viisi vaadittua elementtiä, jotka joukkueet suorittavat vapaassa järjestyksessä. Osa elementeistä suoritetaan ilman otetta, kuten tässä blokkimuodostelma. Ja tässä esimerkiksi tuomarit tarkkailevat sitä, kuinka luistelijat pysyvät kuviossa ilman otetta, kuinka etäisyydet pysyvät toisiinsa nähden samana. Ja sitten osa kuvioista suoritetaan otteessa. Vaadituista elementeistä, jossa on näitä liukuja. Siinä osa luistelijoista voi tehdä eri liikkeitä. Suomella on pitkät perinteet muodostelmaluistelussa ja niinpä muutaman vuoden ajan jo tähän Finlandia Trofi-kilpailun yhteyteen on haluttu tuoda myös muodostelmaluistelu mukaan. Se tuodaan tähän lauantai-iltaan lyhytohjelmakilpailun muodossa. Vapaa-ohjelmakilpailua täällä ei siis nähdä. Tämmöinen sopiva kauden aloitus, testaus, missä mennään, missä joukkuekaverit mennään, saadaan palautetta tuomaristolta, kun valmistaudutaan sitten kohti kauden tärkeimpiä kilpailuja. Team Unique on myös ollut mukana MM-tasolla useaan kertaan edustamassa Suomea ja kirkkaampana kruununa maailman mestaruus vuodelta 2013. Tilannehan on jälleen kerran sama, kaksi paikkaa on ensi huhtikuussa Ruotsissa käytäviin maailmanmestaruuskilpailuihin ja vain kaksi parasta sinne pääsee, vaikka tunkua olisi enemmänkin. Tässä kilpailussa mukana 4 suomalaisjoukkuetta. Kyllä vaan, sekä Helsingin taitoluisteluklubin Rocket, Helsingin luistelijoiden Marigold Ice Unity sekä tämä Helsingfors Frisbeeklubin Team Unique ovat kaikki vuorollaan voittaneet maailmanmestaruudessa, sillä heidän harjoituksensa siirrettiin yllättäen pois täältä pääareenalta tuonne harjoitusjäähalliin ja he ovat siellä harjoituksen suorittaneet. Sitten ensimmäiset pisteet, eli Team Uniquelle. 62-55 ovat heille tämän kauden ensimmäiset pisteet. Sitä lähtevät nyt muut joukkueet jahtaamaan samalla tavalla kuin yksinluistelussa.